Huhhuh, onks täällä kukaan? Onhan täällä! Älä säikyttele, Jake! Jaa, sori, ei ollut mitenkään tarkoitus. Mutta mitä sinä teet täällä? Eikö sinun pitäisi etsiä sitä joulunäytelmälappua? Joo, mulla on siitä joulunäytelmäjutusta asiaa, että mille alueelle sä oot piilottanut sen lapun, niin mä pystyn etsimään sieltä. Oletko katsonut yhtään sinun puhelintasi? Joo, totta kai. No mä kerron sulle WhatsAppissa, että mikä se paikka on, mistä sä etit sen. Ja se paikka on koulun läheinen metsä, että kannattaisiko sitten mennä etsimään sieltä? Ai sori, anteeksi, mä taidankin lähteä tästä. Sori kun häirisin. Moikka. Ei mitään, ja häivy. Yksi kysymys vielä, että miksi sä oot näin oudossa paikassa? Mitä väliä sillä on? Nyt häivy, ennen kuin mä vihastun. Okei, rauhassa. Täällä on aika hämärää. No, pitää mennä eteenpäin. Tonne mun pitäis mennä. Ja tuolta etsiä joku lappu. Vähän pelottaa, mutta kun täällä on vähän hämärää ja pitää mennä täällä ja näin. Oli kyllä pakko ottaa tää taskulamppu mukaan, ei täällä muuten näe mitään. Eihän täällä ole mitään. Tämä pois edistä ja mennään. No ei täältä kyllä löydä mitään. Mitä ihmettä? Tää mun taskulampun valo hävis. Sä ikähitkö? Mitä hitsiä iskä? Älä säikyttele! Ja muuten, tiedätkö, että mä otin sun takin? Eiku, oho, sullakin on samanlainen takki kuin mulla. Mä otin tämmösen samanlaisen takin, mikä sulla on. Halusin ottaa, koska täällä on miinus 23 astetta. Mutta älä säikyttele. Ja mun taskulamppu taisi tippua jonnekin lumihankeen, kun valo yhtäkkiä hävisi. Ja kiva, kun sulla oli taskulamppu ja tulit tänne. Mutta mä oon mietin, että avat, mitä sä teet täällä koulun alueella? Isi on kuule kova tyyppi. Mulla on aivut päässä, kun toisin sulla. Ja mä haluan vaan kysyä, mitä sä teet täällä metsässä taskulampunkaan yksin? Niinku, mitä? Mä en ymmärrä. Sä voit selittää ihan sitten sisällä. Ja kerro, miksi sä oot joutunut jälkiistuntoon Karoliinan kanssa? Puoleksi tunniksi. Alahan selittää. No, mitäköhän tässä nyt keksis?